Ilkka Kanerva, ja hän on täällä vastaamassa meidän syytöksiimme siitä, miksi poliitikot eivät tee asialle enempää. Miksi annetaan jatkuvasti syntyä sellaisia tilanteita, joissa vihapuheen avulla pyritään vaientamaan ne toimittajat, jotka tarttuvat tällaisiin arkaluontoisiin asioihin. Tästä siis keskustelemme seuraavan puolen tunnin ajan, ja keskustelun aloittaa Jessica, ole hyvä. Kiitos tästä paljon. Kiitos myös kutsusta tästä mahtavasta tilaisuudesta. Mä voin kertoa mun oman tarinan. Mä joudun menemään ajasta taaksepäin, mutta pääsette hyvin sit kärryille, mitä oikeastaan on tapahtunut ja mihin se kaikki on johtanut. Siis 2012 syyskuussa mä aloin tutkimaan Pietarin trollitehdasta ja sitä, miten se vaikuttaa suomalaisiin. Se oli uusi ilmiö, tällainen tehdas, joka syytää, tosiaan kuten Jarmo sanoi, jatkuvalla syötöllä Putinin propagandaa verkkoon siten, että se näyttää siltä, että sitä tuottaa oikeat mielipiteelliset ihmiset, mutta se on oikeasti maksettua propagandaa. Ja meillä on Suomessa venäjän kielen vähemmistö, jotka on erityisellä vaikutusvaarovyöhykkeellä. Ja koska kysymyksessä on muutenkin kansainvälinen operaatio, mä haluaisin tietää, vaikuttaako se ehkä vähän tai ehkä joihinkin ihmisiin. Uusi ilmiö, kiva, tutkitaan sitä. Mä tein yhden artikkelin, jossa mä pyysin, että ihmiset, jotka on nähnyt näitä valeprofiileja ja propagandatrolleja, että ne kertois mulle niiden kokemukset, joiden pohjat mä voin sitten kerätä kaikki kokemukset ja tiedot yhteen, tarkistaa ne vinkit ja tehdä artikkelin. No sit kävi niin, että mä jouduin itse uskomattoman valeuutiskampanjan kohteeksi, joka alkoi ensin Venäjältä, tällaisista venäjänkielisistä valeuutissivustoista, joissa väitettiin, sinne oli laitettu mun nimi ja mun yhteystiedot, ja niissä jutuissa väitettiin, että mä oon tällainen tunnettu yhdysvaltalais-baltialaisten tiedustelupalvelujen avustaja ja Naton avustaja. Ja sen lisäksi teen yhteistyötä Viron jonkun turvallisuuspoliisin Kapon kanssa. Ja että mä kerään jotain laitonta nimilistaa, jonka mä annan myöhemmin Yhdysvaltoihin. Ja että mä aiheutan venäläisiin vastaan kohdistuvaa syrjintää ja rasismia Suomessa. Mä aloin saada saman tien ihan jäätäviä viestejä ympäri Venäjää, Kazakstanista, ympäriinsä, mistä yli 10 valejuttua oli luettu. Ja mä opin, minkä takia disinformaatio on niin vaarallista. Sillä mobilisoidaan ihmisiä vihatekoihin. Sen jälkeen, tää oli siis tosiaan syksy 2014, musta on tehty yli 220 valhejuttua MV-lehteen, joka on tällainen internetin törkyy- ja vale- ja vihasivusto, jossa muun muassa kiihotetaan ihmisiä ulkomaalaisia turvapaikanhakijoita vastaan. Ja se on aiheuttanut muun muassa sen, että ihmiset haluaa tietää, missä mä asun ja haluaa tulla tekemään mulle väkivaltaa, koska ne uskoo niihin valheisiin, joita musta levitetään. Eli ne uskoo, että mä oon uhka Suomen kansalliselle turvallisuudelle, että mä oon huumeiden käyttäjä, että mä oon huumeiden välittäjä, että mä oon mielisairas, että mä oon keksinyt tämän trolli-ilmiön päästäni. Ja todellakin mua on myös seurattu fyysisesti, että se ei ole niinku rajoittunut ollenkaan tähän kyberavaruuteen tämä kiusaaminen, vaan se on ulottunut ihan fyysiseen maailmaan asti. Ja mitä mä oon koko ajan kattanut tosi huolestuneena, on se, että tähän ei reagoitu poliittisesti. Et tälle ei ole tehty mitään. Siellä monet muutkin on joutunut vastaavan törryn kohteeksi. Ei näin voimakkaiden kampanjoiden, mutta vastaavien kampanjoiden kohteeksi. Sellaiset ihmiset, jotka on esimerkiksi pappeja, piispoja, ihmisoikeuksien puolustajia, muita toimittajia, muita valtion viranomaisia, jotka puhuu Venäjän informaatiovaikuttamisesta, niistä tehdään meemejä, joissa niiden naamat on laitettu vessanpönttöön ja niitä kutsutaan vihapuhujiksi. Ja sitten Suomessa on aika pienet rangaistukset tällaisesta toiminnasta muun muassa. Esimerkiksi poliisiylijohtaja Seppo Kolehmainen on sanonut, että rangaistuksen nostaminen voisi, että tällä hetkellä rangaistusten taso ei ole sellaisella tasolla, että se ehkäisisi tällaista toimintaa. Mutta mä oon tosi iloinen, että me ollaan nyt täällä yhdessä ja mä haluaisin kuulla, että miten jatkossa Suomessa toimittajien työskentelyolosuhteet ja hyvinvointi taataan. Eikä ainoastaan toimittajien, vaan kaikkien niiden, jotka toimii julkisuudessa. Myös päätoimittajat, yli 80 suomalaiset päätoimittajia vaati lainsäädäntöön muutoksia, että tämä tehdään mahdottomaksi tällainen toiminta, koska tämä uhkaa sananvapautta.
No niin, ja sitten annetaan puolustukselle puheenvuoro. Ehkä vielä, jos laajennetaan sitten heti alkuun tätä keskustelukenttää sen verran, että meillähän tehtiin vuonna 1995 erittäin laaja perusoikeusuudistus. Ja sen perusoikeusuudistuksen yhteydessä ei valitettavasti lainkaan otettu huomioon sitä, että niitä oikeuksia, jotka silloin Suomen kansalaisille taattaan, voitaisiin myös käyttää väärin. Kuitenkin Euroopan ihmisoikeussopimus ja Euroopan unionin perusoikeuskirja sallivat sananvapauden väärinkäytön kiellon, ja useimmissa Euroopan maissa näin on, Suomessa ei. Aiotaanko tälle asialle tehdä mitään, vai jatkuuko tällainen yksittäisten toimittajien loputon kiusaaminen hamaan tulevaisuuteen asti? Siitä vastaa Ilkka Kanerva. Tämä on aika lailla pysäyttävä tämä toimittaja Aron tarina. Jonkin verran suomalaisessa julkisuudessa onkin kiertänyt tarina niin, että kaikki täällä enemmän tai vähemmän likeisesti tietävät tämän tarinan ydinsisällön. Minäkään en lähes tulkoonkaan noin yksityiskohtaisesti, mitä jossain sanoa, että tässä Jessica äsken meille yhteisesti kuvasit ja kerroit, missä mennään. Mutta jokainen, ainakin kaikki seuraava, koska sanoa valistunut poliitikko Suomessa, tietää käsitteen, tietää tapahtuman ja tietää tämän keissin. Ja tietää myös sen, että se ei ole ainut kertaa. Yhtä hyvin kuin te tiedätte, että on sellaisiakin hetkiä ollut, että poliitikkojakin on ehkä vähän ajettu takaa ja koitettu pistää niitä johonkin lokeroon, joka ei ole ihan oikeamielistä. Mutta tämä ilmiö, josta tässä on kysymys, on sillä tavalla kiintoisa, että se tietenkään ei ole vain Suomi-spesifinen, Suomeen erikoistunut asia. Mä olen joutunut sitä samaa asiaa katsomaan koko lailla läheltä Ukrainassa, jossa sen mittasuhteet ovat Suomea huomattavasti vahvemmat ja valitettavan paljon värikkäämmät ja rajummat niin sanoakseni. Mutta Ukrainan ja Suomen tapauksia taas ei voi verrata sen vuoksi, että Ukrainan oikeusvaltioperiaatteet eivät ja ihmisoikeudet, toimittajien oikeudet eivät nyt ole yksi yhteen verrattavissa Suomen tilanteeseen, ainakaan niin kuin me haluaisimme niiden olevan. Mun vanha kaverini tuossa vieressä vähän sai mun leuan loksahtamaan, kun hän sanoi, että kokoomuksella on, jota lahkoa satun tässä edustamaan myöskin, oma työryhmänsä. Minä en sitä tiennyt ja se onkin niin, että kokoomuksella itsellään ei sellaista ole, enkä pidä sitä ehkä nyt järkevimpänäkään, että sitä jokainen puolue erikseen tekisi. Mutta sen sijaan on menossa sellainen prosessi, sellaisen virkamiestyöryhmän asettaminen, jolla on poliittinen ohjeistus, jonka muodostavat Suomessa oikeusministeriö, opetus- ja kulttuuriministeriö ja sisäministeriö, joilla nyt katetaan tätä aihealuetta koko lailla kattavasti ja monipuolisesti, joka on siis näiden ministeriöiden keskinäistä yhteistyötä virittävä toimielin, joka virkamiesjohtoisesti, mutta poliittisissa ohjauksissa pyrkii toimimaan tavalla, joka antaisi Suomen tapaukseen myöskin vastauksen siitä, miten Suomessa lainsäädäntö pitää uudistaa ja muuttaa niin, että tämänkaltainen toiminta ei voi olla mahdollista. Jokainen ymmärtää, että rajanveto ei ole kovin selvää, se olisi helppo tehdä niin kuin tosta vaan, mutta kuinka sä tulkitset sen, niin se olisi sitten toinen juttu, ja meillä lainsäädännön pitää olla mahdollisimman päivän selvä, kirkas ja sellainen, että se on transparentti joka suuntaan ja se kestää sen. Mutta tämä on se tilanne, jolla tällä hetkellä poliittinen puoli
täällä ministeriöiden keskinäisillä toimilla pyrkii tähän asiaan saamaan sellaisen vastauksen, että Suomessa ei voi olla mahdollista, että Suomessa toimittajat ollaan nyt sitten mikä mieltä hyvänsä toimittajista sellaisenaan, kuka hyvä, kuka huono, kuka laadukas vähemmän, sillä ei ole merkitystä, mutta sillä, että toimittajan sanankäyttö on suvereeni. Sen täytyy olla suvereeni ja sen täytyy merkitä sitä, että Suomi on yhteiskunta, jossa toimittajien sanankäyttö on heidän suvereenissa vallassaan ja siihen ei ole niin kuin ulkopuolelta puuttumista. Tämä on vaikea kysymys tämmöisenä aikana, johon sisältyy hyvin moninaisia, monen kirjavia nettikirjoitteluja, jopa sanomalehtien nettiversioita siitä, mitä siellä voidaan sanoa. Nuorison keskinäisessä somemaailmassa tapahtuva käyttäytyminen mahdollistaa ulkopuolistenkin sinne tapahtuvan hakkeroitumisen tavalla, joka saa rumaa jälkeä aikaiseksi. Kuinka tähän koko ilmiöön on puututtavissa, ei ole minun kompetenssilla sanottavissa, miten se laki on tältä osin kirjoitettava, mutta siitä ei ole epäilyäkään, etteivätkö nämä Jessican kaltaiset ja oikeastaan aika lailla hänen tapauksensa, etteikö se olisi pontimena sille, että tässä on lainsäätäjän myöskin ryhdistäydyttävä. Kiitoksia. Jessica, olisin kysynyt sinulta sellaista asiaa, että yksi semmoinen omalaatuinen piirre kaikissa näissä yrityksissä puuttua tähän vihapuheeseen on se, että jos yrittää viranomaisten kautta saada asioita liikkeelle, niin se menettely on tavattoman hidas ja työläs ja itse asiassa aiheuttaa lisää kohtuutonta rasitusta sille, joka jo on joutunut vihapuheen kohteeksi. Miten tämän kanssa on, Jesse? Tuo on tosi tärkeä havainto. Mä tein itse asiantuntijalausunnon tuonne hallintovaliokunnan yhteen kokoontumiseen, jossa pohdittiin just sisäisen turvallisuuden selonteon päivityksiä. Ja mä sinne nimenomaan tein lausunnon tästä, miten informaatiosodankäynnissä, informaatiovaikuttamisessa nimenomaan käytetään hyväksi sitä, että osa viranomaisista ei ole tehnyt uhrin suojautumista mahdollisimman helpoksi. Eli sellaisessa tilanteessa, jos järjestetään tällaisia masinointeja, tällaisia jäätäviä kampanjoita, joissa tilanne on todella vaikea ja höykytystä tulee joka suunnasta, uhrin on, just kuten sanoi, todella vaikea ylipäätään edes tunnistaa osaa niistä teoista tai kaikkiin niistä teoista mahdollisesti rikollisiksi. Saati sitten alkaa tehdä jotain arkistoa niistä. Saati sitten yrittää jyvittää omaa työntekoa siten, että sille jää edelleenkin aikaa tehdä omia niitä varsinaisia töitä, oli ne sitten tutkijan työtä tai julkisia esiintymisiä tai juttujen tekemistä ja sitten sen päälle vielä tätä. Ja mä ehdotin myös, koska jo nyt ja jo silloin, kun mä annoin tämän asiantuntijalausunnon, oli mahdollista yleiselle syyttäjälle puuttua tämän tyyppisiin tapauksiin, jos on jokin merkittävä yhteiskunnallinen etu suojeltavana. Mutta sellaista oikeutta tai mahdollisuutta yleinen syyttäjä ei ollut käyttänyt kertaakaan. Eikä ole tällä hetkelläkään käyttänyt. Oli tosi yllättävää nähdä, että esimerkiksi turkulainen toimittaja, Turun Sanomien toimittaja Rebekka Härkönen, joka joutui myös todella massiivisen törkeän MV-lehden ja Jussi Halla-ahon yhdessä masinoiman tällaisen törkykampanjan kohteeksi, ei tehnyt nimenomaan rikosilmoitusta tästä, koska poliisi itse sanoi, että aikoo tutkia tämän tapauksen, halusi Härkönen sitä tai ei, jonka jälkeen se meni sitten tutkintaan ja valtakunnansyyttäjälle. Valtakunnansyyttäjä totesi, että ei mitään yhteiskunnallinen tai yleinen etu vaadi itse asiassa syytteen nostamista, vaikka siellä oli selkeästi rikollista materiaalia. Niin mä en ymmärrä, että miksi meillä on tavallaan yksi asia, mistä mä kirjoitin ja sanoin asiantuntijalausunnossa, oli se, että meillä on alikäytettyjä lakipykäliä jo nyt olemassa, jotka kyllä suojelisivat näitä uhreja ja vaikeuttaisi tätä tekijöiden toimintaa huomattavasti, jos ne vaan otettaisiin käyttöön. Ilkka, kuten mainitsit itse noissa, tuossa puheenvuorossasi, myös poliitikot ja sen lisäksi monet tutkijat
ja monet muutkin henkilöt, jotka ovat tekemisissä arkaluontoisten kysymysten kanssa tai sellaisten kysymysten kanssa, jotka herättävät suuria tunnekuoja, saavat tällaista vihapuhetta ja törkykampanjaa osakseen. Ja olen monen kansanedustajan kuullut ohi mennen huomauttavan, että juu, kyllä minäkin niitä tappouhkauksia saan. Minkä takia, Ilkka, tämä on niin tavattoman vaikea asia, ettei tämmöisessäkään tapauksessa kansanedustajat uskalla siihen puuttua? Mun kotiini on tultu väkivalloin. Ministeri aikana niin väkivaltaa käyttäen ja puukko kädessä. Eikä se nyt, kun silloiset pienet lapseni paikalla ollen, ei tietenkään jokainen voi ymmärtää, ollut niitä helpoimpia hetkiä elämässä. No, tämä tilanne saatiin siis kuitenkin ilman virkavaltaa, koska virkavallan odottaminen siihen hetkeen olisi ollut tietysti älytöntä. Se ei ollut mahdollista tehdä, koska ovikellon soittaminen, oven avaaminen ja sen jälkeen sisään ryntääminen, niin siinä ei paljon ole silloin aikaa soittaa. Ei ollut edes kännyköitä tai tulla siihen aikaan, en muista. Niin se oli hoidettava jollakin muulla tavalla. Eli oli kohdattava se ihminen, jonka elämä oli jollain tavalla murtunut, tasapaino menetetty ja epätoivoisuus oli niin kuin vallannut hänet. Hänet oli saatava rauhoittumaan jollakin muulla tavalla. Mä osaan hyvin ymmärtää, että tällainen on kohtuuton tilanne useimmille meille ihmisille. Mutta totta kai tämä asianomainen henkilö, joka tähän tuolloin syyllistyi, niin ei varmaan tullut kaikkia seurausvaikutuksia tuolloin miettineeksi. Olin silloin työministeri. Osaatte arvata sen asetelman, mistä oli kysymys. Ei se, että hän oli onneton ihminen, epätoivoinen ja tasapainonsa menettänyt henkisesti, ei se ollut mikään lakikysymys. Useissa tapauksissa tämänkaltaiset, jotka kohdistuu poliitikkoihin, ovat monta kertaa sellaisten ihmisten toimeenpanemia asetelmia, jossa on kysymys inhimillisestä hädästä. Siihen tarvitaan aivan muita keinoja kuin käsiraudat tai kaasusumutin, ellei sitten ole juuri siitä hetkestä kiinni, että on päivässä menty jonkun rajan yli. Niin sen takia poliitikot ovat aika lailla ikään kuin ison kynnyksen takana tekemään näistä oikeusjuttuja. Se helposti kääntyy myöskin sellaiseksi, että joo, kyllä ne itseään puolustavat, mutta eivät hoida niiden ihmisten asioita, joilla on tuska elämässään. Ehkä toivon, että ymmärrätte sen niin kuin oikealla tavalla tässä tapauksessa. Ja minäkään tästä tehnyt oikeusjuttua silloin. Ei se olisi paljon siinä auttanut tämän ihmisen ikään kuin saattamiseksi elämässään raiteilleen. Mutta tämä on täysin toinen juttu, että tähän hybridivaikuttamiseen, niin kuin yleisesti sanotaan, sen keinovalikoimaan kuuluu systemaattinen poliittinen pyrkimys ottaa otetta sellaisista tilanteista, jonka päämääränä on selkeästi poliittiset tarkoitusperät. Ja joilla koitetaan saada tilannetta haltuun sekasortoa ja epävarmuutta yhteiskunnassa sisäisesti aiheuttavalla tavalla. Ja toimittajat ovat otollinen ryhmittymä juuri tällaisia ihmisiä kohtaan. Jos sä saat toimittajien suut tukkoon tämänkaltaisella toiminnalla, sä olet saanut paljon enemmän jo aikaiseksi kuin pelkän erävoiton. Se on lähellä otteluvoittoa jo silloin, jos sä saat toimittajat pois pelistä tämänkaltaisella toiminnalla. Ja sen takia minäkin uskalsin ottaa Jarskin kutsun vastaan siinä, että tulen kuuntelemaan teidän edessänne näitä kertomuksia keskustelemaan ilman, että mulla on lopullista vastausta olemassa blokkarissani siitä, että miten tämä laki on kirjoitettava. Näillä tämänkaltaisilla vuorovaikutusfoorumeilla löytyy se tuntuma, mikä on tällaisen vapaan, suvaitsevaisen, moniarvoisen, avoimen yhteiskunnan malli hoitaa tämän lainsäädäntökuntoon. Kiitoksia. Jessica, sinä olet varmaan joutunut omasta puolestasi paljon pohtimaan sitä kysymystä, joka tietysti kuuluu ennen kaikkea lainsäätäjille, eli sitä, että mitä tässä asiassa oikeasti pitäisi tehdä. Mikä sinun näkökulmastasi olisi se oikea lähestymistapa ja oikea menettely?
yksi selkeä, mikä on tullut vastaan. Mä oon vertaillut tosi paljon ja saanut muilta ihmisiltä kokemuksia siitä, miten poliisi ja muut viranomaiset on heitä auttanut tällaisessa vastaavan tyyppisessä tilanteessa. Ja on tullut hyvin selväksi, että poliisin tutkintakynnys tällaisiin asioihin on tosi korkea. Ja usein valitettavasti pitäisi hankkia itselleen asianajaja, jotta osaisi asioida edes poliisin kanssa, jotta saisi oman asiansa menemään läpi poliisin kanssa, vaikka mitä pitäisi Suomen kaltaisessa hyvinvointivaltiossa ja oikeusvaltiossa itsestäänselvyytenä. Totta kai me vaan ilmoitan tästä rikoksesta poliisille ja sitten poliisi tutkii sen. Mutta onkin ilmennyt, että todella paljon jää asioita tutkimatta, koska ne katsotaan liian vähäisiksi. Eli ilman muuta poliisille lisää resursseja näiden asioiden tutkimiseen samoin kuin lisää koulutusta. Ja sitä paitsi tämähän ei tosiaankaan pois sulje tämä ilmiö poliiseja tai muita turvallisuusalan asiantuntijoita. Myös poliisit on tämän tyyppisen kohteena ja poliisin uskottavuutta pyritään romuttamaan. Yksittäisiä poliisimiehiä kohtaan tehdään tällaisia kampanjoita. Jopa siinä määrin, että mä luin uutisen jokin aika sitten, että yhdeltä poliisilaitokselta oli nettipoliisi jouduttu siirtämään toisiin tehtäviin, koska tyylinsä lapsia vainottiin sen niiden päiväkodissa. Mut niin, anteeksi, mikä se oli se alkuperäinen kysymys? Mitä pitäisi tehdä? Niin, siis lainsäädäntö. Joo, ne rangaistukset paremmalle, korkeammalle tasolle. Ja yksi asia, mitä ei ole otettu lainsäädännössä huomioon, on somejättien vastuu. Eli Facebook, Twitter, myös venäläinen V-kontakte ja YouTube, jonka Google omistaa. Niitä ei ole oikeastaan millään tavalla huomioitu. Ja ne toimii kuitenkin mahdollistajana vihamielisille vaikuttajille, kuten esimerkiksi Venäjä, erilaiset kansainväliset uusnatsi ja muut ekstremistiryhmittymät. Ja tällä hetkellä jokainen näistä firmoista toimii Suomen alueella, Suomen lainsäädännön piirissä, mutta niitä ei millään tavalla säännellä tai katsota, että ne noudattaisi edes omia yhteisösääntöjä. Eli sinne voi kuka tahansa tehdä tällaisia valeprofiileja, vihapuheprofiileja, levittää mitä tahansa soopaa YouTubessa tai Facebookissa. Vaikka samaan aikaan Euroopan komissio on jo 2016 vaatinut näiltä kaikilta somejäteiltä vihapuheiden poistamista 24 tunnin sisällä. Jos ne ei poista, tulee uhkasakko. Suomessa mä en ole nähnyt yhdenkään poliitikon tekevän tälle mitään. Eli tällä hetkellä käytännössä näillä somejäteillä on täysvapaus kerätä meidän tiedot ja tehdä meille rahaa, mutta niiltä ei edellytetä minkäänlaista vastuullista liiketoimintaa. Eli siihen pitäisi puuttua. Niin, näin se on, mutta että ihan niin ei ole asianlaita, että eivätkö poliitikot nyt tiedostaisi sitä. Oikeusministeri Häkkäsen johdolla tämä työryhmä toimii, mistä äsken teille mainitsin, oikeusministeriön, sisäministeriön, opetuskulttuuriministeriön johdolla. Mutta että ymmärtän että sen, että ei sitä lainsäädäntöä tempasta tuolta vaan. Se on tehtävä oikeusvaltion kaikkia periaatteita noudattaen, mutta että nämä alustat ovat mielenkiintoisia. Meillä on myöskin joidenkuiden medioiden omistamia alustoja, joista äsken puhuit netissä. Ja edes ne eivät kykene tätä omaa vihapuhefoorumiaan saamaan järjestykseen. Mitä sä tarkoitat? Anna esimerkkiä. Jos on lehden nettisivusto, niin sinne tehdään valeprofiileja, jossa kyetään suoltamaan ihan mitä tahansa. Kaikki ei ole ollenkaan poliittisiin tarkoitusperiin liittyvää edes. Siellä on ihan henkilökohtaista solvaamista, kunnianloukkausta ja niin edelleen. Vaarallisinta se on silloin, kun tämä kaikki toimii ikään kuin lasten ulottuvilla olemassa netissä. Mitä sanot tähän, Jessica? Näistä kommenttiosioista puuttuu toimiva oikeuskäytäntö. Siis ei ole olemassa kauheasti ennakkotapauksia tai olemassa oikeuskäytäntöä siitä, että miten näitä pitäisi hoitaa, kenen vastuulla on loppujen lopuksi. Periaatteessa niiden pitäisi olla päätoimittajan vastuulla. Periaatteessa. Mutta sitä muun muassa katsotaan näissä tulevissa ja jo olleissa oikeudenkäynneissä, kuka niistä vastaa. Otan esille arkaluontoisen kysymyksen tähän keskustelumme loppuun. Silloin kun kokoomuksen kesäkokouksessa ilmoitettiin tämmöisestä ryhmästä, niin jonkun verran julkisuudessa spekuloitiin siitä,
että tämä meni tällaiseen puoluealoitteeseen sen takia, että hallituksen sisällä ei ole yksimielisyyttä edes näin perustavaa laatua olevasta asiasta, että vihapuheeseen on jollakin tavalla tartuttava, ja sen takia täytyy yhden puolueen ottaa sen piikkinsä. Onko näin, Ilkka? Tiedän niitä kaikkien puolueiden tausta-ajatuksia, mutta jos te nyt ajattelette, että mitkä kolme ministeriötä tässä ovat nyt mukana, enkä mä nyt rupea tässä yhden puolueen kilpeä kirkastamaan. Ei tässä siitä ole kysymys. Mutta silloin tämä on aika selvää, että jos nämä kolme ministeriötä tässä asiassa etenevät, niin ei siitä nyt ainakaan kokoomusta voi syyttää. Mutta en mä tullut teille tänne puoluepolitiikkaa puhumaan. Tämä kysymys koskee jokaista suomalaista. Ja tässä on erityisen haasteellisia asioita. Toimittajat tässä. Mutta muutenkin sellaiset ihmiset, joilla ei ole oikein vertaistukea mukana, joista huolestuttavimpana pidän sitä, mitä maailmaa luodaan meidän lapsille. Ihan tähän loppuun vielä totean, että kaikille teille, jotka haluatte erityisemmin ja lähemmin perehtyä ilmiön, josta me nyt puhumme ja jonka ikään kuin jäävuoren huippua me näin lyhyessä keskustelussa olemme voineet valottaa, niin suosittelen lukemaan tai suosittelen tutustumaan Jessica Aron tekeillä olevaan kirjaan, jossa hän käy läpi kaikkia niitä tapauksia, jotka hänen kohdalleen ovat tällä kentällä sattuneet. Kirja on parhaillaan kustantajakäsittelyssä ja varmaan seuraavilla Turun kirjamessuilla ensi vuonna itse kirjakin sitten nähdään. Mä kiitän teitä, kiitän keskustelijoita hyvästä keskustelusta, kiitän yleisöä ja muistutan vielä siitä, että kun me puhumme vihapuheesta ja siitä, että miten sananvapaus ja vihapuhe keskenään, missä se raja niiden kesken pitää vetää, niin kysykää jokainen itseltänne, kuka tarvitsee vihapuhetta? Kuka oikeasti tarvitsee vihapuhetta ja mihin sitä tarvitaan? Ja katsokaa historiaa, että näette, mihin sitä on käytetty. Kiitoksia teille ja oikein hyvää jatkoa.